9 vielä on porukkaa tulossa linjoille, mutta siitä huolimatta lähdetään tässä eteenpäin. Meillä on tämmöinen tiivis tunnin aika jälleen tällä kertaa aiheena konkreettisesti Graden AI, tekoälytoiminnallisuudet nimenomaan tällä rekrytoinnin puolella. Ja meillä ehkä taustaksi meillähän tässä oli vähän aika sitten HR-foorumi, jossa oli puhetta ihan tekoälystä yleisesti ihan ulkopuolisen puhujan taholla. Toivottavasti moni pääsi siihen paikalle. Jos ei päässyt, niin voidaan linkata se tähän vielä tämän webinaarin chattiin mukaan, josta pääsee sitten katsomaan vielä sen tallenteen myös. Ja tästä webinaarista sen verran alustusta. Tämäkin webinaari tallennetaan kaikkien ilmoittautuneiden käyttöön. Tulee se webinaaritallenne myöhemmin tai webinaarin jälkeen. Ja kysymyksiä voi missä tahansa vaiheessa kirjoittaa tuonne chattiin ja toivottavasti tuolla webinaarin loppupuolella meillä hieman jää aikaa, että voidaan päivän puhujalle esittää myös kysymyksiä, jos sellaisia nousee, mutta niitä voi tosiaan tuonne chattiin kirjata ihan missä tahansa vaiheessa tätä webinaaria. Ja ihan lyhyet introt tämän päivän webinaariin, eli tänään puhutaan konkreettisesti, meillä on puhujana Toni Saalasti, johtaa meillä data, AI ja innovaatiopuolta. Hän tulee esittelemään tätä kokonaisuutta. Gradesta lyhyesti, jos jollekulle ei vielä ollut tuttu. Tähdätään yhdeksi Pohjoismaiden johtavaksi HR-ratkaisutoimittajaksi ja meidän palveluiden ison ytimehän muodostaa tuolla kuntarekry-palvelu tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy ja meidän intro-perehdytyspalvelu. Sen lisäksi meillä on paljon lisäpalveluita. En pysähdy tässä niihin varsinaisesti. Keskustellaan niistä sitten eri webinaareissa tai niihin liittyen voi olla hyvin myös yhteydessä. Gradesta meitä on Pohjoismaissa noin 200, Suomessa noin 50, 1800 asiakasta yhteensä ja täällä Suomessa yli 400 asiakasta. Mutta sitten ihan päivän ohjelmaan. Mä olen siis Ville Jurkkala, mä toimin Grade Suomessa myyntijohtajana ja tänään päivän varsinaisena puhujana toimii Toni Saalasti. Hän käy läpi tämän Graden data- ja AI-tiimin, esittelee sen. Käy läpi ihan konkreettisesti esimerkiksi työpaikka-ilmoituksen generointia ja käy läpi noita AI-toiminnallisuuksia vuodelle 2025, eli miten niitä on tulossa. Mutta pidemmittä puheitta, Toni, otan tuosta näytöjaon pois päältä ja päästän sinut ääneen ja vuorostasi esittäytymään ja viemään päivän aihetta eteenpäin. Hyvä. Tervepä terve, Ville. Mukava nähdä. Mä naurattaa nähdä tuttuja naamoja täällä. Ollaan Villen kanssa työskennelty pieni ihmiselämä yhdessä tässä jo itse asiassa, mutta että viime aikoina nämä meidän tehtävät on vähän karannut kauas toisistaan ja ihan tässä arjessa hirveästi nähdä, niin ihan mukava nähdä näin webinaarin välityksellä. Toivottavasti ääni kuuluu, näytönjako toimii. Oikein hyvin. Loistava juttu. Hei, hyvää huomenta kaikille minunkin puolesta. Minun nimi on siis Toni Saalasti, toimin täällä Gradella Data AI-tiimin vetovastuussa. Tulen esittelen tässä tämän webinaarin aikana tämän tiimin, lähinnä tiimin tekemistä ja miten se tulee näyttäytyy nyt sitten esimerkiksi kuntarekry, kirkkorekry asiakkaille tässä tekoälytoiminnallisuuksien dataan liittyvien aiheiden parissa. Tämä webinaariagenda lähtee tekoälyn merkitys modernissa rekrytoinnissa kohdalla liikenteeseen, mutta jos kaikille sopii, niin tulen kuittaamaan tämän kohtuullisen lyhyesti oikeastaan yhdellä dialla ja keskityn enemmän sitten näihin 2 viimeiseen bullettiin. Meillä on vajaa tunti tässä aikaa, paljon mielenkiintoista asiaa tulossa, mutta keskitytään tuohon työpaikka-ilmoituksen luontiin ja sitten katsotaan vähän näkymää tuonne 25 vuodelle, mitä kaikkea uutta meillä on oikein tulossa.
toivottavasti tämä sopii kaikille, että ei mennä näihin tekoälyn merkitykseen ja näihin taustoihin sen syvemmälle. Mä uskon, että tämmöistä yleistä sisältöä on ihan hyvin saatavilla. Tästä on ollut tosiaankin, niin kuin Ville viittasi, niin keskustelua aikaisemmissakin webinaareissa, aikaisemmissa tapahtumissa. Muutama sana tähän alkuun kuitenkin tästä tekoälyn merkityksestä. Tietenkin se, että täällä on näin paljon ihmisiä langoilla, niin lienee merkitys aika selkeä. Ainakin se vähintään kiinnostaa tämä teema. Ja jos Ville on oikein ymmärtänyt, niin asiakaskeskusteluissa, myynnissä, asiakaspalvelussa, niin tämä on varmasti semmoinen teema, mikä on aika paljon puhuttanut myöskin, mihin kaivataan vastauksia ja linjauksia, että millä tavalla nyt juuri meidän käyttämässä rekrytointipalvelussa nämä tekoälytoiminnallisuudet tulee näkymään. Jos haluaisit lyhyesti niputtaa tavallaan näitä asiakaskeskusteluja, niin onko jokin sellainen kysymys, johon sinä kaipaisit vastauksen tämän vajaan tunnin webinaari-aikana? No, asiakkaitahan kiinnostaa tietysti se, että mitä konkreettisesti on tulossa. Eli hirveän laajastihan tunnistetaan tämän ilmiönä ja kokonaisuutena tämä tekoäly teemana, mutta sitten se konkreettia taso ja ehkä se hieman vielä siinä, että mikä on näkyvissä vielä, että paljon on sitten, että mikä on automaatiota, mikä on tekoälyä oikeasti, mikä on päättelyä. Tässä selvästi on vielä paljon, mikä pitää muotoutua, ja sitten tietysti tämä EU AI-aktin merkitys, että mitä kaikkea se tulee merkitsemään tekoälylle, mikä ei ole siis rekrytoinnin osalta, mikä ei toki ole tämän webinaarin ykkösaihe, niin se on ehkä sellainen teema, joka tulee vaikuttamaan, ja ehkä vielä semmoinen tietty epävarmuus siitä, että mitä kaikkea rekrytoinnissa saa tehdä tekoälyllä, mitä ei saa tehdä, mitä pitäisi tehdä, mitä ei kannata tehdä, niin ne on ehkä sellaisia, eli hieman semmoisia muotoutumattomia asioita, mutta laajasti tunnistettuna, että eteenpäin asiassa pitää mennä. Joo, hyvä. Katsotaan, jos tämän tunnin aikana saadaan vastauksia noihin näkökulmiin myöskin ja tuohon voisin kuvata oikeastaan tämän Data AI-tiimin tekemisen näkökulmasta lyhyesti vastatakseni noihin Villen nostamiin näkökulmiin, niin minusta tuntuu, että tässä alussa 90% ajasta menee erilaisiin lakitulkintoihin, erityyppisiin lainsäädännöllisiin asioihin, ja se näyttelee aika isoa roolia myöskin meidän tekemisessä. Ja ehkä se niin kuin 90% lakiteknisiä tulkintoja, 10% varsinaista kehittämistä tekemistä, niin juuri tässä ajanhetkessä ehkä kuvaa aika paljon myöskin sitä niin kuin ohjelmistokehittäjän näkökulmasta, että mitä tämä tekoäly tekeminen, sen ympärille rakennettu tekeminen käytännössä tarkoittaa. Mutta jos ajatellaan sitä tekoälyn merkitystä lyhyesti, mahdollisuudet varmasti on tunnistettu aika hyvin, sanoisin. Ajan säästöön liittyvät näkökulmat, se, että sitä hallinnollista työtä pystytään vähentämään sitä kautta, keskittymään erityyppisiin asioihin, käyttämään sitä rekrytoijien aikaa tiettyihin vaiheisiin siinä rekrytointiprosessissa, vähemmän hallinnollista työtä, enemmän sitten ehkä sitä ihmisten kohtaamista siinä rekrytoinnissa. Sitä myötä kustannustehokkuus on todella iso teema, mihin haetaan ratkaisuja tekoälyn kautta, ja ylipäätään tuo rekrytoijan roolin muutos, mihin tuo hallinnollisen työn vähentyminen, mitä aika monella rekrytoijalla varmasti se arkipäivä on nimenomaan sitä hallinnollista työtä, niin kun nämä tekoälyratkaisut tulevat laajenemaan, niin tuo rekrytoijan rooli tulee väistämättä muuttumaan. No mihin tämä kaikki tietenkin tähtää sitten hakijan näkökulmasta, niin on se, että pystytään nopeuttamaan sitä rekrytointiprosessia, parantamaan hakijakokemusta. Nämä on mahdollisuuksia, näitä voisi listata aika paljon muitakin, mutta sitten se kääntöpuoli näissä asioissa, mihin Villekin tuossa viittasi, niin tuolta löytyy tuo tietoturva ja lainsäädäntö, siihen liittyvät asiat.
Aikaisemmin tästä meidän data-AI-tiimistä on ollut puhumassa Lasse Majava, joka vastaa meillä paitsi tuohon niin kuin data science-puoleen, algoritmien kehittämiseen liittyvästä tekemisestä, niin myöskin tähän dataan liittyvän lainsäädännön tulkinnoista, linjavedoista ja meidän privacy policy-kuvauksista. Hän on hyvä esimerkin joskus nostanut tuossa, että jos ajatellaan lainsäädäntöä, jonka kanssa me muuten ollaan tekemisissä niin työelämässä kuin vapaa-ajallakin, niin siellä helposti on useamman vuosikymmenen tai jopa vuosisatojen perinne taustalla. Tekoälyn osalta tämä lainsäädäntö on todella uutta, osittain juoksee perässä ja on jatkuvasti muutoksessa, ja se edellyttää sitä, että sitä tulkintaa tehdään jatkuvasti ja niitä ennakkotapauksia haetaan jatkuvasti, että missä ne rajat menee, miten tätä voidaan tietoturvallisesti lainsäädäntö huomioiden hyödyntää tätä tekoälyä. No, niitä muita haasteita, ihmisläheisyyden puute on tietenkin se, että jos lähdetään korvaamaan ihminen tekoälyllä, niin mitä se tarkoittaa sitten rekrytointiprosessin näkökulmasta, mitä se tarkoittaa hakijan näkökulmasta. Erilaiset vääristymät ja vinoumat, mitä helposti varsinkin tuo generatiivisen tekoälyn puoli vielä varmasti pitää sisällään. Tarvitaan sitä ihmissilmää verifioimaan lopputuloksia ja vaiheita, joissa tekoälyä hyödynnetään rekrytoinnissa, ja että näitä vääristymiä vinoumia pystytään myöskin sitten poistamaan sieltä. Muutoksen hinta, tällä en tarkoita pelkästään sitä, että kuinka paljon nämä ratkaisut maksaa. Se on tietenkin yksi asia ja siihen liittyvä hinnoittelu, mutta sitten jos ajatellaan ihan kokonaisuudessaan sitä lähtien henkilöstön koulutuksesta, tuohon tietoturvaan lainsäädäntöön liittyvistä investoinnista, ihan siitä koko kokonaisuudesta. Että jos ajatellaan sitä kustannustehokkuutta, hyöty- ja mahdollisuusnäkökulmasta, mutta toisaalta sitten se, että kun lähdetään muuttamaan ja implementoimaan, ottamaan käyttöön tekoälyratkaisuja, niin mitä kaikkea se tarkoittaa, niin se hintalappu helposti alkuun on todella iso myöskin. Ja tämä on yksi asia, mikä varmasti on hyvä huomioida tässä alkuvaiheessa. No, henkilötietojen hallinta kokonaisuudessa, me puhutaan rekrytoinnissa kuitenkin HR-datasta, sensitiivisestä datasta hyvin helposti, ja se on sellainen alue, missä niitä tulkintoja joudutaan tekemään ihan päivittäin suhteessa lainsäädäntöön. Ja se on tietenkin yksi semmoinen aspekti myöskin tässä meidän kehittämistyössä, joka vaikuttaa siihen, että millä tavalla, minkälaisia ratkaisuja tuodaan markkinoille, minkälaisia tulkintoja tehdään, mitä dataa hyödynnetään näiden tuotteiden taustalla. Mutta niin kuin Ville tuossa mainitsi tuossa alussa, niin toi paine tekoälyn hyödyntämiseen on tietenkin kova tällä hetkellä. Sitä tulee joka tuutista. Ja uusia ratkaisuja tuodaan markkinoille ja on tavallaan sellainen, helposti muodostuu sellainen tunne, että nyt tippuu matkasta, tippuu kuormasta, jos ei pääse kiinni konkreettisesti siihen, että miten tätä tekoälyä voidaan hyödyntää nyt tässä kontekstissa rekrytoinnissa. Eli paine on toisaalta kova ja suotavaa olisi, että se ei johda siihen, että tuodaan keskeneräisiä ratkaisuja, tuodaan ratkaisuja, jotka eivät täytä tietoturva ja lainsäädännön vaatimuksia vain sen takia, että se paine siihen tekoälyn hyödyntämiseen on niin kova. Mutta tämä oikeastaan sitä tekoälyn merkityksestä. Jos nyt ajatellaan sitten sitä varsinaista agendaa ja tätä aihetta tälle päivään, Data-AI-tiimin esittäytyminen. Tämä tiimi on itse asiassa todella uusi. Samoin kuin oma rooli tässä tiimissä, sen tiimin vetäjänä on uusi. Käytännössä lokakuun alussa olen aloittanut tässä tehtävässä. Sitä ennen olen työskennellyt Gradella, FCG:llä ja sitä edeltävissä yrityksissä erilaisissa tehtävissä viimeiset 7 vuotta tuotehallinnan puolella, ja olen vastannut siellä uusien tuotteiden kehittämisestä käytännössä. Mut rooli on uusi itselle, tiimi on uusi. Lassen te olette tiimistä tavannutkin. Meillä on Nordic-tasoinen tiimi, joka työskentelee tämän tekoälyn ja data-hankkeiden parissa.
meillä on aika monipuolinen kattaus siinä tiimissä osaamista niin generatiivisen tekoälyn osalta kuin sitten ihan tuonne datapuolen ratkaisuihin ja tosiaankin Lasse edustaa sitten meillä sitä koneoppimispuolta, algoritmien kehittämistä tähän tekoälyyn ja analytiikkaan liittyen näin laajemmin. Se, mitä tämä data- ja AI-tiimi, mistä se vastaa, minkälaisia asioita meidän työpöydällä on, minkä alussa mainitsinkin, tuo tekoälyn ja dataa hyödyntämiseen liittyvät lakitulkinnat on itse asiassa ollut aika iso osa tätä tekemistä tässä alkuvaiheessa, että saadaan perusta kuntoon näille asioille. Mutta meidän tehtävä on tuoda uusia AI-toiminnallisuuksia Villen mainitsema Graden portfoliotuotteisiin ja ennen kaikkea ehkä kiihdyttää sitä kehittämistä. Sitä kehittämistä tapahtuu totta kai niissä tuotetiimeissä, se on sitä perinteistä ohjelmistokehitystä, mutta sitten tämä data-AI-tiimin tehtävä on erityisesti vastata näistä data-AI-ratkaisuista ja niiden kehittämisestä. Toimia ikään kuin tämmöisenä meidän organisaation sisäisenä palveluyksikkönä ja tiiminä, joka tukee sitten eri tuotteissa tekoälyratkaisujen hyödyntämistä, dataratkaisujen hyödyntämistä ja niiden implementoimista ja käyttöönottoa niissä tuotteissa. Toinen keskeinen teema ja tehtävä tälle data-AI-tiimille on se, että rekrytoinnissa syntyy valtavasti erilaista tietoa ja sen tiedon hyödyntäminen päätöksenteon tukena, sen tiedon hyödyntäminen automaatiossa, sen tiedon hyödyntäminen ylipäätään näkyvyyden rakentamisessa siitä, että mitä siellä meidän rekrytointiprosessissa oikein tapahtuu, sen kokonaiskuvan hahmottaminen ja toisaalta sitten siitä kokonaiskuvasta pureutuminen pienempiin yksityiskohtiin, niin tämä datan nostaminen kaiken toiminnan keskiöön tarkoittaa meillä Gradella ihan sisäisestikin sitä, että kuinka me kehitetään ohjelmistotuotteita, kuinka me kehitetään meidän palveluja ja mitä data kertoo siitä, että kuinka nämä meidän palvelut ja ratkaisut toimii. Se on yksi aspekti sitä, mutta me halutaan myöskin tarjota sitä dataa ja analytiikkaa meidän asiakkaille jatkossa entistä kattavammin ja tämä datan nostaminen toiminnan keskiöön on iso teema tämän meidän data- ja AI-tiimin kokonaisuutta. Jos vielä lyhyesti ajatellaan tämän tiimin vastuualueita, niitä löytyy kaikkiaan 7 kappaletta. Tässä esityksessä tänään tullaan keskittymään tuohon generatiiviseen tekoälyyn, kielimalleihin, niiden hyödyntämiseen rekrytoinnissa. Tuosta 6. kohdasta tietoturvaan, tietosuojaan, lainsäädäntöön liittyvistä asioista Lasse onkin ollut jo täällä puhumassa, mutta toinen, minkä tunnustaa esille, on tuo kohta 1 data platform, joka tulee näkymään ensi vuoden alkupuolella myöskin asiakkaille ja siihen liittyen BI-analytiikka, erilaiset BI-raportit, dashboardit, mitä tullaan sitten tuon dataplatformin kyljessä tuomaan meidän asiakkaille, tarjoamaan sitä analytiikkaa rekrytointiprosessiin liittyen, niin nämä 3 teemaa ehkä tässä tämän esityksen aikana tulee nouseen keskiöön. En mene tähän kuvaan sen tarkemmin, mutta muutama sana ennen kuin lähdetään käymään läpi ihan konkreettisesti päivän sisältöä siitä, että miten me kehitetään näitä ratkaisuja. Niin kuin sanoin, niin tämä meidän data-AI-tiimi on ikään kuin keskitetty palveluyksikkö data- ja AI-asioiden kehittämiseen liittyen. Teille varmasti on tuttua käyttämien tuotteiden osalta, että miten ohjelmistotuotteita kehitetään tyypillisesti. Se, missä tämä tekoälypohjaisten ratkaisujen kehittäminen ehkä ainakin omin silmin näyttää, että poikkeaa. Tämähän siis sinällään on uutta ihan kaikille ja oman roolin kautta myöskin itselle, mutta se, missä tämä omin silmin näyttäisi poikkeavan aika merkittävästikin perinteistä ohjelmistokehityksestä, on tietynlainen epävarmuus, mikä aina liittyy, varsinkin kun puhutaan generatiivisesta tekoälystä, se lopputuloksen määrittelyn vaikeus, koska se riippuu siitä kontekstista ja siitä datasta,
hyvin voimakkaasti. Mitä periaatteessa pyritään perinteisen ohjelmistokehityksen puolella ikään kuin hallitsemaan ja määrittelemään tavallaan niin kuin etukäteen se lopputulos hyvinkin tarkalla tasolla, jotta pystytään sitten tavallaan varmistumaan siitä, että kehitetään oikeita asioita ja katetaan tavallaan kaikki erilaiset käyttötapaukset. Käyttötapauksethan tässäkin on pohjalla. Koko homma lähtee liikenteeseen siitä tavallaan ongelman rajauksesta ja määrittelyn luomisesta. Mutta sitten kun lähdetään hyödyntämään vaikkapa generatiivisen tekoälyn puolella valmiita kielimalleja, tekemään niin sanottua promptausta ja integroimaan tavallaan niiden kielimallien lopputuloksia tuotteeseen, niin on äärimmäisen tärkeää, että se tapahtuu niin, että me saadaan oikeaa käyttöä heti alkuvaiheessa sille. Nyt jos ajatellaan vaikkapa kuntarekryn osalta, niin meillä on kuntaosaajat, testiympäristö, koulutusympäristö ja sitten meillä on varsinainen tuotantoympäristö. Niin jos mietitään hetki eteenpäin sitä, että näitä tekoälytoiminnallisuuksia tuodaan osaksi tätä palvelukokonaisuutta, niin se, että ne tuodaan sinne testiympäristön puolelle, ei välttämättä kerro meille riittävästi siitä, että onko se lopputulos tämän toiminnallisuuden käytön kannalta relevantti vai ei. Mikäli siellä testiympäristön puolella ei ole riittävästi ja sitä oikeaa tuotantokäyttöä kuvaavaa taustadataa, jota tämä malli hyödyntää. Ja näin ollen, nyt kun tässä lähdetään etenemään ja ensimmäiset toiminnallisuudet tulee vaikkapa kuntarekryssä sitten tarjolle, niin me tullaan keräämään tämmöinen beta-ryhmä ja me tullaan tuomaan tämä osaksi tätä tuotantoympäristöä, ei keskeneräisenä, mutta halutaan heti alusta asti saada palautetta ja kokemuksia sen toiminnallisuuden käytöstä ja ennen kaikkea verifioida, että se lopputulos on relevantti sen käyttäjän ja prosessin kannalta. Ja siinä mielessä tämä on ehkä normaalia ohjelmistokehitystä, jos siihen vertaa, niin iteratiivisempi tämä prosessi ja sitä toiminnallisuutta kehitetään jatkuvasti ja myöskin se tavallaan ratkaisu kehittyy ja lopputulokset tarkentuu sen käytön kautta. Et ehkä semmoinen huomio tässä vaiheessa, että kun näitä toiminnallisuuksia tuodaan, niin on äärimmäisen tärkeää, että niitä käytetään oikeassa kontekstissa ja niistä annetaan sitä palautetta, jotta me pystytään sitten jatkokehittämään sitä ja varmistumaan siitä, että se lopputulos on relevantti käyttäjän kannalta. Grade AI palvelukokonaisuus, mitä se käytännössä pitää sisällään? Jaan sen 3 osa-alueeseen. Me puhutaan aika paljon tänään tästä generatiivisesta tekoälystä, sen hyödyntämisestä, mutta tämä Grade AI-palvelukokonaisuus sisältää jatkossa myöskin analytiikkaan, edistyneeseen analytiikkaan liittyviä ratkaisuja, palvelukokonaisuuksia ja sitten tuossa aiemmin mainitun dataplatformin, eli tämmöinen keskitetty tietovarasto, jota hyödynnetään sitten tuottamaan niin näitä generatiivisen tekoälyn ratkaisuja, pohjautuvia ratkaisuja kuin sitten analytiikkaa ja edistyneeseen analytiikkaan liittyviä kokonaisuuksia. Mutta kun me puhutaan nyt jatkossa tässä webinaarin aikanakin Grade AI:sta, niin mä jaan sen käytännössä 3 osaan. Generatiivinen tekoäly, sitten siellä on edistynyt analytiikkapalvelut ja sitten siihen tiedon varastointiin ja prosessointiin liittyvät ratkaisut, jotka tavallaan toimii ehkä sillä taustalla enemmänkin kuin mahdollistajina näille 2 edellä mainituille. Grade AI-taustaa. Ville mainitsi tuossa alussa lyhyesti sen, että meidän tuoteportfolio, me toimitaan Nordic-tasolla, niin toimii myöskin tämä data- ja AI-tiimi. Ja sitten tämä meidän tuoteportfolio koostuu useista eri tuotteista. No nyt jos ajatellaan niin kuin hetki Graden näkökulmasta tätä, niin me on tunnistettu reilusti yli 20 erilaista käyttötapausta hyvin monilla eri osa-alueilla, jotka keskittyy pääasiassa automaatioon tällä hetkellä
ja toisaalta sitten sisällöntuotantoa. Nämä kaksi teemaa on sellaisia, jotka toistuu tavallaan tuotteesta riippumatta ja tulee nimenomaan meille tänne keskitettyyn data-AI-tiimiin meidän tuotteiden ja tuotteiden käyttävien asiakkaiden kautta. Mutta tämä kielimallien vaikutus esimerkiksi tähän generatiivisen tekoälyyn liittyen on erityisen huomattava. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että meillä on useita tuotteita, jossa niin kuin tuotetiimit vastaa sen tuotteen kehittämisestä, malli, jossa tuotetiimit lähtee tavallaan integroimaan näitä erilaisia kielimalleja tässä esimerkiksi tuotteisiin tai ratkomaan data-analytiikka haasteita, tuomaan ratkaisuja sinne puolelle, niin yhtenäisen toimintatavan puute, erilaiset hajanaiset toimintamallit helposti johtaa siihen, että meillä on grade-tasolla useita tuotetiimejä, jotka tekee tavallaan samoja asioita. Ja sitä kautta sitä päällekkäistä työtä tulee todella paljon tämän tuoteportfolion sisällä. Tämä on tavallaan se tausta, mistä lähdettiin sitten miettimään, että miten tätä voitaisiin ratkaista. Tämä Grade AI-palvelun, keskitetyn palvelun taustalla on tämmöinen gateway-ajatus, idea, että me tarjotaan tavallaan tämmöinen keskitetty alusta eri tuotteille tähän tekoälyn kehittämiseen liittyen. Tarjotaan helppo, tietoturvallinen, suojattu pääsy kielimalleihin tässä generatiivisen tekoälyn esimerkissä, mitä tänään käydään läpi. Ja ennen kaikkea se, että meillä on jokin kontrolli siihen keskitetysti, että mitä tietoja siellä tuotteessa käsitellään, millä tavalla niitä käsitellään, ja esimerkiksi se, että mitä tietoja sitten lähetetään tuonne kielimallille tämän tekoälytoiminnallisuuden taustaprosessina. Ja me käydään data-AI-tiimin kanssa läpi nämä käyttötapaukset, eli käytännössä jos ajatellaan tätä kehittämissykliä, nyt vaikkapa sitten kuntarekryn tai kirkkorekryn osalta, niin se tarkoittaa sitä, että jotta voidaan tuoda joku uusi toiminnallisuus tuotteeseen tai palveluun, niin tässä käydään keskustelu tuotetiimin, kehitystiimin ja sitten tämän data-AI-tiimin välillä. Siitä tarkennetaan sitä käyttötapausta, käydään läpi, minkälaisia tietoja siinä liikkuu ja varmistutaan siitä, että tämä toiminnallisuus on tietoturvallisesti mahdollista ottaa käyttöön tässä kyseisessä tuotteessa. Ja pyritään myöskin tuomaan niitä eri tuotteissa havaittuja hyviä toimintamalleja sitten tähän uuden toiminnallisuuden kehittämiseen. Ja voi hyvinkin olla, että kun Graden portfolio on kuitenkin kohtuullisen laaja, meillä on rekrykäyttäjiä Ruotsissa, Norjassa, Suomessa, niin myöskin sieltä nousee erilaisia ideoita, kokemuksia, aiheita, joita voidaan sitten tuoda myöskin Suomen markkinoille ilman, että sen täytyy välttämättä sen kehitystyön lähteä suoraan täältä Suomesta liikenteeseen. Eli tällaista synergiaa tämän tuoteportfolion sisällä pyritään tällä keskitetyllä palvelulla mahdollistamaan. Ja se päällekkäisen työn vähentäminen, resurssien käytön vähentäminen pitäisi ehdottomasti johtaa siihen, että me pystytään nyt jatkossa tuomaan näitä AI-toiminnallisuuksia, dataan liittyviä ratkaisuja entistä nopeammin markkinoille. Ja tietenkin sitten se, että kun ollaan uuden teknologian kanssa tekemisissä, uuden hyödyntämistavan kanssa tekemisissä, niin virheriskin minimointi on yksi sellainen asia, mitä tällä keskitetyllä palvelulla halutaan sitten erityisesti huomioida. Pakollinen tekninen toteutuskuva. En mene tähän kovin syvälle, mutta muutama asia tästä on niin kuin hyvä havainnollistaa, että miten tämä käytännössä tämä Grade AI ihan konkreettisesti toimii siellä konepelin alla. Jos lähdetään täältä vasemmasta pinkistä kuutiosta liikenteeseen, mikä tässä tapauksessa tarkoittaa nyt sitten kuntarekry, kirkkorekrypalvelua esimerkiksi, siellä AI-toiminnallisuus, jokin nappi konkreettisesti käyttöliittymässä. Ja nyt tämän päivän esimerkin mukaisesti siihen työpaikka-ilmoituksen luontiin liittyvä nappi. Kun sitä painaa, niin mitä tapahtuu? Niin sieltä käytännössä lähtee sieltä tuotteesta liikenteeseen kysely. Meillä on täällä Grade AI-puolella
niin sanottu API-kerros, joka vastaanottaa sen tuotteen kyselyn, vastaanottaa taustadatan, joka on etukäteen määritelty, että mitä tietoja hyödynnetään työpaikkailmoituksen generointiin tässä esimerkissä rekrytoinnin hallinnollisista tiedoista. Se muotoilee siitä niin sanotun promptin, jonka lähettää Azuressa sijaitsevalle OpenAI-kielimallille, ja kielimalli vastaa takaisin strukturoidussa muodossa työpaikkailmoituksen sisällöllä, joka viedään sitten takaisin sinne käyttöliittymään ja käytännössä 2 erilliseen kenttään, joista toinen on tehtäväkuvaus ja toinen on tehtäväkuvauksen johdantokentät. Eli ihan yksinkertaisuudessaan, mitä siinä tapahtuu, niin meillä on eurooppalaisen pilvipalvelutarjoajan pilvipalvelu, Clever Cloud, jossa tämä API-kerros sijaitsee. Meillä on myöskin tietokanta siellä, johon tallennetaan promptit ja tallennetaan myöskin ne vastaukset, mitä sieltä tulee. Ja sinne tietokantaan tallentuu myöskin käyttöaktiivisuudesta kertovaa metriikkaa, jotta me tiedetään käytännössä, että miten näitä palveluita käytetään sitten meidän asiakkaissa. Ja sitten meillä on toinen kokonaisuus, joka muodostuu tästä Microsoftin Azure-palvelusta, jossa tämä OpenAI-kielimalli on käytännössä ylläpidossa. Tämä toinen osa tässä sinisen Azure-laatikon alla kuvaa nyt ehkä enemmän sitä meidän edistyneen analytiikan ja tiedon visualisoinnin ja sen keskitetyn tietovaraston merkitystä tässä kokonaiskonseptissa, mikä toimii tietyllä tavalla niin kuin yksinkertaistettuna vähän samaan tapaan. Eli sieltä tuotteesta tallennetaan tuonne Data Lake-ratkaisuun Azure-ympäristössä tietoja. Meillä on siellä tietokanta, Postgre-tietokanta, jossa tietoja tallennetaan. Tämä mahdollistaa sen tiedon prosessoinnin, jatkoanalysoinnin, hyödyntämisen ja tähän konseptiin, Grade AI-konseptiin kuuluu sitten Power BI, jolla nuo tiedot visualisoidaan ja tuodaan osaksi tuotetta. Ja tämä on se toinen iso teema, johon ajattelin tänään tuon 25 vuoden osion osalta mennä ja kertoa vähän tarkemmin, että mitä tämä ihan konkreettisesti tulee tarkoittamaan. Mutta tässä se niin kuin pähkinänkuoressaan se meidän tekninen toteutus tällä hetkellä on. Ja painosanalla tällä hetkellä, että mikäli tämä tekninen arkkitehtuuri ei vastaa tarkoitustaan, niin meillä on myöskin valmius sitä sitten lähteä kehittämään ja muuttaa, mutta tämä on se, millä toistaiseksi näitä AI-ratkaisuja tuotetaan. Olisiko siellä herännyt jotain kysymyksiä tässä vaiheessa vai jatketaanko ihan konkreettiseen aiheeseen? Mennään eteenpäin vaan. Tuolla on ihan yksi hyvä kysymys. Nostetaan se myöhemmin esille tuolta chatista, niin anna mennä Toni vaan eteenpäin. Yes. No, työpaikkailmoitus. Minkä takia ensimmäinen tekoälytoiminnallisuus kuntarekryssä, kirkkorekryssä liittyy tähän työpaikkailmoitukseen? No tietenkin niin kuin keskeisin syy siihen on asiakaspalaute varmastikin. Eli tämä toiminnallisuus on jo grade-tasolla tuotannossa 2 eri rekrytointituotteessa. Meillä on siellä 50 asiakasorganisaatiota, jotka sitä jo tällä hetkellä ovat käyttäneet. Noin 100 yksittäistä käyttäjää kuukaudessa sitä toiminnallisuutta tällä hetkellä on käyttänyt. Tämä on ollut livenä, sanoisin, että lokakuun alusta alkaen, eli kohtuullisen tuore tapaus, mutta jo tuotantovaiheessa oleva toiminnallisuus. Mut ensimmäinen lähtölaukaus tälle on tietenkin ollut se, että tämä on pyydetty meidän asiakkailta. Se, miksi tämä työpaikkailmoitus on minusta hyvä lähtölaukaus tälle tekoälytoiminnallisuuden kehittämiselle kuntarekryssä, kirkkorekryssä, on se, että se on tietyllä tavalla selkeästi rajattavissa oleva käyttötapaus. Se, mikä siinä on myöskin hyvä, niin se ei edellytä sensitiivisen tiedon, käytännössä henkilötietojen käsittelyä ensimmäisessä vaiheessa, mikä tavallaan
hivenen vähentää sitä painetta ja tavallaan riskiä siihen, että kun lähdetään tuomaan ensimmäistä kertaa tekoälytoiminnallisuutta näihin rekrytointituotteisiin, niin ei haluta aloittaa sieltä, missä se tiedon sensitiivisyys on korkealla tasolla. Niitä kohtia löytyy nimittäin hyvin paljon tuolta rekrytointiprosessista. Mutta mä sanoisin, että miksi työpaikkailmoitus, niin tämä ei varmasti ole kaikkein kriittisen käyttötapaus, mitä tuolta rekrytointiprosessista löytyy, mutta sanoisin, että hyvä lähtölaukaus ja semmoinen turvallinen kohta aloittaa tämä tekoälyn hyödyntäminen rekrytoinnissa. Kuten mainitsin tuossa, niin tämä työpaikkailmoituksen tekstin luominen on jo tuotantotason ratkaisu tämän meidän Data AI:n ja tämän Grade AI-palvelukokonaisuuden näkökulmasta. Mä käyn läpi seuraavaksi sen ihan alkuperäisen toteutuksen ennen kuin sitten lähdettiin tarkastelemaan sitä, että miten tämä sama toiminnallisuus voidaan nyt sitten tuoda tänne Suomen markkinaan. Käytännössä toiminnallisuus, mistä lähdettiin liikenteeseen tämän kehittämisen näkökulmasta, niin on kohtuullisen simppeli. Tässä on esimerkkinä rekrytointituote Varpi, tuolla Ruotsissa käytössä oleva rekrytointituote. Homma lähtee käytännössä liikenteeseen niin siellä kuin sitten jatkossa näissä kuntarekry- ja kirkkorekrypalveluissa siitä, että lähdetään luomaan uutta rekrytointia. Uuteen rekrytointiin liittyy tiettyjä pohjatietoja, niin tässä Ruotsissa käytössä olevassa Varpissa ja siinä käyttötapauksessa käyttöesimerkissä kuin sitten kuntarekryyn, kirkkorekryyn liittyvissäkin palveluissa, niin aika harvoin se lähtötilanne on se, että se on ihan blankko lomake tai blankko työpaikkailmoitus. Siellä on monesti erilaisia hallinnollisia tietoja, sisältöä jo valmiina, josta lähdetään liikenteeseen. Ja perusidea tässä on se, että tämä tekoälytoiminnallisuus ei ole mikään irrallinen tästä tuotteesta, vaan se on integroitu tuonne käyttöliittymään. Ja jos ajatellaan sitä, että no miksei tätä voisi sitten tätä samaa asiaa tehdä vaikka ChatGPT:llä erillisessä palvelussa, ihan hyvin voi tehdä. Se, minkä tämä tuo siihen prosessiin ja käytettävyyteen, tämä, että se on integroitu tähän käyttöliittymään, niin on se, että se prompti, ne taustatiedot tulee automaattisesti siihen tavallaan, kun lähdetään sitten sitä kyselyä sinne kielimallille tekemään, että luo työpaikkailmoitusteksti tähän tehtävään näillä pohjatiedoilla, niin ne pohjatiedot löytyy sieltä sitten tavallaan tuotteen puolesta valmiina. Käytännössä se, miten se sinne Varpi-tuotteeseen implementoitiin, otettiin käyttöön, niin siellä on käytännössä yksi nappi, joka generoi yhteen tekstialuekenttään työpaikkailmoituksen. Varpin käyttötapauksessa tätä sisältöä ohjataan tässä tekstialuekentissä otsikoilla ja muotoiluilla. Eli jos nyt peilaatte kuntarekry, kirkkorekry palveluihin, niin työpaikkailmoitus siellä koostuu useammasta eri kentästä. Se sisältö koostuu useammasta eri kentästä. Varpin käyttötapauksessa siellä on yksi iso tekstialuekenttä, jossa sitten on otsikoinnilla hoidettu se, mikä tuolla teillä käytössä olevalla tuotteella on jaettu tavallaan erillisiin tietokenttiin. Mutta käytännössä tuo nappi siis kerää sen taustatiedon tuotteesta, mitä tietoja siihen rekrytointiin on syötetty, lähettää etukäteen määritellyt tiedot sinne kielimallille ja palauttaa vastauksen tähän tekstialuekenttään, jossa sitten pohjautuen niihin taustatietoihin se sisältö luodaan. Toinen osa, jota tässä vaiheessa ei vielä tuoda kuntarekryyn, kirkkorekryyn, on kysymys lomakkeen luontiin liittyvät asiat, eli rekrytointikohtaiset kysymykset, joita on mahdollista tälläkin hetkellä tietenkin tehdä siellä rekrytuotteessa. Mut toinen nappi, toinen toiminnallisuus tuolla Varpissa on käytännössä kysymysten generointi sinne lomakkeelle ja nimenomaan rekrytointikohtaisten kysymysten generointi.
Mutta sitten käytännössä se 4. vaihe on se, että käyttäjällä on totta kai mahdollisuus luoda se työpaikkailmoitusteksti uudelleen, painaa sitä nappia uudelleen. On mahdollisuus muokata sitä tekstiä ennen julkaisua, mutta sitten se seuraava vaihe on, että jos käyttäjä on tyytyväinen siihen sisältöön, se kuvaa hyvin sitä rekrytoitavaa tehtävää, niin sen jälkeen sitten se viimeinen vaihe on luonnollisesti se, että se rekrytointi julkaistaan ja työpaikkailmoitus menee liveksi. Hyvin simppeli. Konepeli alla tapahtuu tietenkin kompleksisia asioita. Warpin tapauksessa esimerkiksi sitä sävyä, miten tuo työpaikkailmoitus luodaan, tai että mitä ne on ne asiat, mitä käytännössä siihen vaikkapa organisaatiosta pyritään kuvaamaan, niin siellä on niin sanottu company description -kenttä, eli organisaatiokuvaus, kenttä ja tietosisältö, joka ohjaa paitsi sitä, että mitä tietoja siinä niin organisaatiosta, rekrytoivasta organisaatiosta tuodaan esille, niin myöskin sitä, että minkälainen sävy on, millä se työpaikkailmoitus luodaan. Mutta siinä lähtötilanne ennen kun lähdettiin käynnistämään jatkokehitystä Suomessa. Minkä takia jatkokehitystä? Niin sen takia tuohon viittasinkin jo niin kuin yhdestä näkökulmasta, että esimerkiksi tuo työpaikkailmoitus koostuu useammasta kentästä, kuntarekryssä ja kirkkorekryssä, niin sellaisenaan tuota toiminnallisuutta ei voi implementoida siihen. Tuossa näitte käyttöliittymässä käytännössä Warpin tapauksessa on HTML-editori siinä tekstikentässä. Ei ole mahdollista tällä hetkellä kuntarekryssä ja kirkkorekryssä editoida ja tuoda muotoiluja siihen työpaikkailmoitustekstiin, vaan se on niin sanottu plain text format, missä se tieto siinä tietokentässä on. Ja tämä oli tietenkin yksi vaatimus sille. Mutta ehkä ennen kaikkea mä sanoisin, että mitä lähdettiin muuttaa, niin kuntarekryn, kirkkorekryn tapauksessa, paitsi sitä, että se lopputulos jaetaan useampaan kenttään, niin myöskin se, että sinne tulee aika paljon enemmän hallinnollisia tietoja, niitä rekrytointitietoja tavallaan sinne pohjalle, jotka ohjaa sitten sitä kielimallin tapaa, että millä tavalla se käsittelee sitä tietoa ja minkälainen se lopputulos sitten käytännössä on. Meillä on siis käytännössä kehitystyö käynnissä tähän rekrytuotteeseen liittyen kuntarekryn, kirkkorekryn osalta. Aikataulusta sanoisin sen verran ympäripyöreästi tässä vaiheessa, että meillä ensi vuoden puolella tulee lisää näitä webinaareja, joissa mennään tarkemmin siihen aikatauluun ja käyttöönottoaikatauluun, mutta kokonaisuudessaan mä puhuisin, että alkuvuodesta 2025 tämä tulee saataville kuntarekry, kirkkorekry palveluissa. Kehitystyö on itse asiassa jo aika pitkällä ja se, että meillä on jo tuotantovaiheen kokemuksia tästä kyseisestä toiminnallisuudesta, niin nopeuttaa ja helpottaa tämän tuotteen käyttöönottoa Suomen markkinassa. Mutta ehkä semmoinen hyvä asia niin kuin tästä aikataulusta on nostaa esille ja huomata, että käytännössä se aikataulu ja se tapa, mitä minä tässä edustan ja mitä kerron, niin nämä on sen keskitetyn Grade AI-palvelun ominaisuuksia, jotka tuodaan tarjolle ja sitten tuotekohtaisesti, palvelukohtaisesti määritellään tarkemmin se aikataulu, että millä aikataululla niitä tullaan ottamaan käyttöön. Mutta näin kirkkorekry-kuntarekry-palvelun näkökulmasta, niin sanoisin, että alkuvuosi 2025 on se, milloin tämä tulee sitten saataville sinne. Toiminnallisuuden käyttöönotto organisaatioasetuksissa laitetaan päälle pois. Toiminnallisuuden näkyvyyden rajaus. Käytännössä me puhutaan nyt rekrytointimoduulista, työpaikkailmoituksesta tässä tapauksessa. Ja se keskeinen toiminnallisuus ihan pähkinänkuoreen kiteytettynä on se, että se toiminnallisuus kerää taustatiedot rekrytoinnista, lähettää tiedot rajapinnan kautta, tuolla Grade AI-palvelun tarjoaman rajapinnan kautta OpenAI-kielimallille ja palauttaa vastauksen käytännössä 2 tietokenttään, tehtävänkuvaus ja tehtävänkuvauksen johdanto. Tästä tullaan julkaiseen
speakin tieto ja ilmoitus siitä luonnollisesti, kun päästään eteenpäin tuossa kehitystyössä, että mitä kaikkia tietoja sieltä hyödynnetään. Mutta tässä vaiheessa ehkä tämmöinen enemmänkin kuin lanseeraus, niin tämmöinen kurkistus siihen uuteen toiminnallisuuden kehityksessä olevan toiminnallisuuteen, että missä mennään. Mut nämä tiedot käytännössä työpaikkailmoitusnäkymästä, tehtävänimike, tehtävän kuvaus, jos siellä on jotain tietoa niissä kentissä, niin sitä hyödynnetään sen työpaikkailmoituksen tekstin generoinnissa. Sitten hallinnollisten tietojen osalta meillä on käytännössä 2 eri skenaariota. Siellä on 2 eri kenttää, joista jompikumpi on päällä, tehtäväkuvaus tai tehtävän kuvaus, mutta hyvin samantyyppisiä tietoja. Siellä on työpaikkojen lukumäärä, palvelussuhteen laji, rekrytoivaa yksikköä, työnantajan liittyviä tietoja, tehtävävaatimukset, kelpoisuusvaatimukset. Kaikki nämä tulee tavallaan automaattisesti siihen työpaikkailmoituksen taustatietoihin tämän toiminnallisuuden myötä. Mutta näistä varmasti siinä vaiheessa, kun päästään sitten varsinaisen toiminnallisuuden lanseeraukseen, niin näihin palataan vielä lisää. Tämä on käytännössä setti, jolla lähdetään liikenteeseen. Ja vastauksena teksti 2 kenttään, eli tehtäväkuvauksen johdanto. Sitten siellä on ne 2 kenttää, joista jompikumpi on päällä, ja tuo tehtävän kuvaus on käytännössä se, mikä on kuntarekryssä ja kirkkorekryssä päällä. Ja miltä se tulee näyttämään käyttöliittymässä, niin sinne tässä ensimmäisessä versiossa tuodaan 2 erillistä toimintoa, 2 eri painiketta, josta toinen generoi varsinaisen tehtävänkuvauksen ja toisella pystytään sitten hallinnoimaan ja generoimaan tuohon tehtävänkuvauksen johdantoon liittyviä asioita, jotka pohjautuu siihen varsinaiseen tehtävänkuvaukseen, joka on luotu. Ja mikäli käyttäjä ei ole tyytyväinen siihen ensimmäiseen tulokseen, niin tuota painiketta voi painaa useamman kerran ja generoida koko ilmoituksen. Tähän liittyen palataan niihin jatkokehitystoimenpiteisiin vielä, mutta käytännössä meillä on kehitysidea ja hanke, jossa sitten tullaan tavallaan mahdollistamaan myöskin tavallaan se, että pystytään generoimaan tiettyjä osia uudelleen tai vaikuttamaan siihen, että millä tavalla, onko pitkä tai lyhyt se teksti, mikä valitaan tavallaan siihen uudelleen promptaukseen vai halutaanko muuttaa jotain sävyä ja niin edelleen. Mutta tämä on se ensimmäinen versio, millä lähdetään liikenteeseen ja luonnollisesti sitten toiminnon kautta niin sitä sisältöä siihen luodaan siihen työpaikkailmoitukseen. Tätä ei suoraan tarvitse varsinaisesti käyttää, sitä pystyy käyttäjä sitten muokkaamaan ennen julkaisua. No, tulevista toiminnallisuuksista voisin sanoa sen verran, että meillä on plus 6 kuukautta kehitysteemat, joiden kautta tätä lähestyy työpaikkailmoituksen jatkokehitys. Sen jälkeen, kun se on lanseerattu kuntarekry, kirkkorekrypalveluihin, niin siellä on aika paljon itse asiassa asioita, mitä me voidaan jatkokehittää tuohon kyseiseen toiminnallisuuteen liittyen. Sitten semmoinen niin kuin isompi teema tähän tekoälyn hyödyntämiseen, generatiivisen tekoälyn hyödyntämiseen erityisesti on asiakaskohtainen muokattavuus. Nyt mainitsin tuossa, että ne on etukäteen määritelty ne tietokentät, mitä käytetään siihen työpaikkailmoituksen luontiin, mutta asiakaspalautteen perusteella tämmöistä asiakaskohtaista muokattavuutta, erilaisten painotusten vaihtamista todennäköisesti kaivataan lisää, ja se on myöskin semmoinen isompi kehitysteema, mitä me ollaan tuomassa. Uudet AI-toiminnallisuudet, mitä muuta kuin työpaikkailmoituksen generointi, se on 3. teema, ja sitten edistynyt analytiikka, koneoppiminen 4. Ja jos ajatellaan, että mitä ihan konkreettisesti nämä tarkoittaa, nämä 4 teemaa, niin todennäköisesti seuraava vaihe tuon rekrymoduulin jälkeen on itse asiassa se, että se sama toiminnallisuus tuodaan sinne sijaisrekrytointia käyttäville asiakkaille, sijaisrekrytointimoduuliin ja sen sijaisrekrytointi-ilmoituksen laadintaan. Ei isoa kehitystyötä vaativa toimenpide luonnollisestikaan. Tämä ilmoitustekstin kääntäminen eri kielille, niin tämä kielimallihan se tukee jo useampaa eri kieltä, ja se kieli,
millä rekrytoija on niin kuin oletuksena tekemässä sitä työpaikkailmoitusta, niin on se, millä vastataan siihen työpaikkailmoitustekstipyyntöön. Eli tämä tukee jo niin kuin eri kieliversioita. Se, mitä tällä tarkoitetaan, on se, että tällä hetkellä se eri kieliversiot on tavallaan itsenäisiä ilmoitustekstejä, joilla ei suoranaisesti ole yhteyttä toisiinsa. Eli käytännössä tarkoittaa siis sitä, että kun generoin vaikkapa suomeksi työpaikkailmoituksen, no sitten päätän, että mä haluan sen myöskin ruotsiksi, niin nämä kaksi asiaa ei suoranaisesti liity sanatarkasti toisiinsa. Ja tämä on se muutos, mikä halutaan tässä tehdä, että on tavallaan oletuskieli, ja sitten siihen oletuskieleen perustuen mahdollisimman sanatarkasti pyritään sitten kääntämään se tuon kielimallin avulla eri kielille se sama työpaikkailmoitusteksti. Nytkin se on mahdollista, mutta ne on erillisiä ilmoituksia, joissa on toki samat pohjatiedot, mutta täysin sanatarkka se käännös ei ole. Joten tämä on niin kuin jatkokehitystoiminnallisuus. Ja sitten tavallaan se toiminnallisuuden kohdentaminen tiettyyn osaan ilmoitustekstiä edellyttää muutoksia myöskin kuntarekry-kirkkorekry käyttöliittymässä verrattuna tähän työpaikkailmoituksen jatkokehitykseen, joka ei edellytä tavallaan sitä, että muutetaan jollakin tavalla parametreja tai muutetaan kenttiä tai muutetaan jotain vaihetta sitä prosessista. Tämä tulee edellyttää sitä, että kenttäkohtainen HTML-editori otetaan käyttöön, jotta siellä pystytään sitten tavallaan maalaamaan jokin tekstialue ja generoimaan se valittu tekstialue uudelleen, muuttamaan tyyliä, tekemään sitten tekstistä pidempi tai lyhyempi. Mutta se liittyy ihan puhtaasti nämä asiat tuohon työpaikkailmoituksen jatkokehitysasioihin. Asiakaskohtainen muokattavuus, ehkä sen voisi niin kuin niputtaa tämmöiseen niin kuin asiakaskohtaisiin asetuksiin, AI-hallintapaneeliin tuolla tuotteessa, jossa voidaan jatkossa asettaa käyttörajoituksia, asiakaspalautteen perusteella erilaisia painotuksia, että painota meidän käyttötapauksissa enemmän teknisiä asioita tai painota jotain tietokenttää tai tietosisältöä niissä työpaikkailmoituksissa tai millä tavalla halutaankaan tavallaan muuttaa ikään kuin sitä promptin painotusta. Toisaalta ehkä niitä kenttiäkin jopa, että mitä siellä käytetään, mihin sitä kielimallia kohdennetaan, mitä tietoja hyödynnetään tavallaan sen työpaikkailmoituksen taustalla. Ja ehkä tämä niin kuin viimeinen tässä kielimallin valinta on toistaiseksi kauimpana näistä asioista. Kielimalleja on toki useampia, palveluntarjoajia useampia. Myöskin asiakkailla voi olla käytössä oma instanssi, jota halutaan hyödyntää ja näiden tavallaan hallintaan. Nyt se tavallaan se kielimalli on Graden tarjoama kielimalli, tämän Grade AI:n tarjoama kielimalli ja instanssi. Voi olla, että jatkossa mahdollistetaan myöskin se, että siellä voidaan käyttää asiakkaan omaa instanssia. Uudet AI-toiminnallisuudet plus 6 kuukautta, mitä tällä hetkellä meillä on joko työstössä, tämä on itse asiassa valmiina, on työstössä tai on tunnistettu, että tänne suuntaan tullaan kohdentamaan kehityspanostuksia. Hakulomakkeen rekrytointikohtaiset kysymykset, ne on jo siellä VARPissa. Se on yksi asia, joka tulee varmasti tarjolle muihinkin rekrytointituotteisiin. Työhaastattelukysymyksen generointi on paljon toivottu toiminnallisuus. Referenssitarkistuksen yhteenveto. Tämä liittyy Graden Refensa-nimiseen tuotteeseen ja siihen, että näitä referenssiraportin ja sen referenssien tarkastuksen lopputuloksia vedetään yhteen tekoälyn avulla. Erilaiset hakijaviestintäsisältöön liittyvät teemat, tehtävän roolin kuvaus siinä rekrytointivaiheen ja rekrytoinnin käynnistämisen yhteydessä, niin nämä on sellaisia tunnistettuja asioita. Näitä saa ehdottaa lisää ja mielellä otetaan vastaan lisää ideoita. Se 4. teema tähän loppuun lyhyesti on edistynyt analytiikka ja koneoppiminen. Tästä tullaan varmasti pitämään erillisiä sessioita 25 vuoden puolella. Tämä on iso panostus, iso kehityshanke, mahdollistaa
edistyneen analytiikan koneoppimismallien kehittämisen, ennustemallien algoritmien kehittämisen, joten tämä on semmoinen iso teema, johon pureudutaan varmasti sitten jatkossa 25 vuoden puolella lisää, mutta tämä on meillä käytännössä proof of concept, eli konseptin testausvaiheessa tällä hetkellä sisäisessä käytössä, ja ensi vuoden alkupuolella tullaan tuomaan sitten tästä maistiaisia myöskin asiakaskäyttö. Mutta Ville, sulla oli siellä kysymyksiä. Mä ehkä päättäisin tämän omaisuuteni tähän, että miten valmistautua tekoälyn hyödyntämiseen nyt kuntarekry, kirkkorekry-palvelussa, niin kyllä mä kannustaisin siihen, että proaktiivisesti käydään läpi organisaatiokohtaisia ohjeistuksia tietojen käsittelyyn liittyen. Tämä on iso teema. Henkilöstön koulutus luonnollisesti sitä varmasti tapahtuu, ylipäätään kannustamista tähän tekoälyn kokeiluun jo ilman kuin ja ennen kuin se on tuolla tuotteessa integroituna. Konkreettisten käyttötapausten tunnistaminen. Laittakaa palautetta, jos te tunnistatte oman työnne kannalta työllään manuaalisen vaiheen, johon haluaisitte hyödyntää tätä tekoälyä. Ja ennen kaikkea nyt sitten, kun näitä tuodaan jatkossa tarjolle, niin rohkeasti kokeilee. Meillä on tärkeää se, että ne on tietoturvallisia ne ratkaisut. Me ei olla välttämättä ensimmäisenä tuomassa tekoälypohjaisia ratkaisuja markkinoille, mutta me halutaan varmistaa, että ne on tietoturvallisia. Kun me tuodaan niitä sinne, niin rohkeasti kokeilemaan ja antaa palautetta niistä. Mutta kiitoksia. Kiitos Toni. Siinä oli todellinen rautaisannosto. Täällä on muutama ihan hyvä toi Sarin kommentti. Imperiumin vastaisku, eli tämmöinen järjestelmä kertoisi, jos hakemus on tehty tekoälyllä. Tämä on ihan mielenkiintoinen kokonaisuus siihen nähden, että itse käsittelin tuossa vastikään 140 hakemusta ja kyllä niitä huomaa ja siinä olisi ihan mielenkiintoista tekoälyä tekoälyn tunnistamiseen. Sitten Hannelalla oli kysymys tuohon käyttöönottoon. Tuohon varsinaiseen lanseeraukseen tullaan menemään vielä ensi vuoden alkupuolella. Tavoitteena on, että me saadaan ainakin ensi vuonna mahdollisimman laajasti käyttäjäkokemusta tästä kokonaisuudesta. Mä itse asiassa Toni kaappaan sulta, meillä on varmaan viimeinen minuutti käynnistyy, niin mä kaappaan sulta näytönjakoa sen verran, että mä kertaan tähän loppuun vielä, että mitäs ajankohtaista meillä on. Eli just tapahtuneita asioita on, meillä oli tuo HR-foorumi, laitetaan tuohon chattiin vielä siitä linkki. Nyt oli tämä AI-webinaari. Muita oleellisia just nyt tapahtuvia on, että rekrytointi ja markkinointi on sillä kuntarekryssä tämä Boost-palvelu tullut sille suoraan saataville sinne rekryn-julkaisuvaiheeseen. Kertakirjautuminen tuli mahdolliseksi lisäpalveluna itse asiassa eilisessä päivityksessä kuntarekry, ja sitten tuo webinaaripaketti vuodelle 2025 on julkaistu. Sekin linkki voidaan vielä laittaa tähän chattiin. Mutta sitten alkuvuonna 2025 tapahtuu tosi paljon asioita. Eli ensimmäisenä ei ole vielä ilmoittautumislinkkiä tuohon, mutta sijaisrekryn kehittämissuunnista tulee webinaari. Siihen ollaan käyty kierrosta ja keskustelua asiakkaiden kanssa, mitä pitäisi tehdä. Ja siellä on tiedotettavaa. Työnhakijaportaali uudistuu, raportointiin tulee isoja uudistuksia, siitä pidetään erillistä webinaaria, siihen tulee erillistä kutsua. Sitten on tiedossa mukavia tiedotettavia asioita tuosta sijaisrekrytoinnin mobiilikehityksestä, ja sitten on monesti mainitut referenssien tarkastaminen ja Realcruit hakijakokemuksen mittaamisen integraatiot valmistuu sinne alkuvuonna. Ja sitten tulee tietysti lisää vielä tästä kuntarekrystä AI-asiaa, eli mikä tulee olemaan se varsinainen lanseeraus, milloin me saadaan se teille sinne kuntarekryyn saataville. Ja tosiaan siihen haetaan alkuvaiheessa tiettyä kokoista kohdejoukkoa, jotta päästään jollain rajatulla ryhmällä alkuun. Mutta hyvä, siinä kaikki. Meillä on aika täynnä, kello on 10. Ihan hirveästi ei jäänyt keskustelulle tässä aikaa, mutta kiitos tosi paljon. Sankoin joukoin oli väkeä osallistumassa. Päästään palaamaan tähänkin asiaan silloin tammikuussa vielä uudestaan. Ja tässä vaiheessa kiitos Tonille, kiitos osallistujille. Ja ei muuta kuin hyvää joulun odotusta kaikille. Kiitos.